Tänään näytän teille, miten saa Cortanan Suomeen. Vaikka sitä ei virallisesti tänne kuulu saada. Ai niin, ainakin Microsoft selittää. Ensinnäkin yksi outo juttu tästä hommasta on se. Tänne kirjoittaa. Oho. Täältä löytyy Cortanan asetukset kyllä. Joo, pitää kirjoittaa. Noin. Tää puhelin on suomeksi. Kaikki asetukset DNAH. Tätä ei pysty laittamaan päälle, kuten näette. Se ei päälle. Se ei toimi tällä alueella. Tämän pystyy ohittamaan tämän homman tällä lailla. Mennään meillä asetuksiin. Ja täältä pitäisi löytää alue. Tossa. Täältä valitaan Yhdysvallat. Käynnistä puhelin uudelleen. Mitä tässä kestää? Tästä tulee aika pitkä video. Katsotaan aika pitkä aika, kun tää laittaa uudestaan käyntiin tää vanha luuri. Noniin. Tulee ihan sieltä jotain eloa. Tää siis kestää näin kauan joka kerta. Ihan joka kerta. Tää pitää tehdä vielä 2 kertaa. Muuten tää ei toimi. Huono puolella tässä on se, että et sä voit käyttää puhelinta senä suomenkielisenä, jos sä haluat käyttää Cortanaa. Mutta sitä kannattaa kokeilla. Mä en itse halua sitä käyttää, se on mun mielestä ihan turhaa. Paras SIM-koodi ikinä. Ja sitten laitetaan vielä kieli. Se on mulla täällä pikana. Siirrä ylös. Noin. Ja käynnistä uudelleen. Nyt se on englanniksi. Tuolla lukee goodbye. Katso nyt. Goodbye. Ja tää on ensimmäinen Windows-puhelin, mitä muuten koskaan on ollut. Eli tän pitäisi toimia kaikissa lumioissa. Koska ne on kaikki tullut tän Samsungin jälkeen. Aha, Nokia. Mutta tää taas kestää sitä vuotta, kun tää menee päälle. Puhutaan tässä nyt random saisee tässä välissä. Kun ei tässä nyt oo mikään kiire, kun ei tää nopeudu tästä yhtään. Tää kestää näin kauan. Joka kerta. Joka hemmetin kerta. Noin, menes nyt. Ei tässä loppupäivän aikaa. Tuhlaa tästä videosta niinku puolet niinku johonkin käynnistyksiin. Ei hemmetti. Noin. Tyhmä pin-koodi. Noin. Nyt mulla on Cortana. Tadaa!